Jos sun alaselkään sattuu, kun sä pyöristät sitä tai kumarrut eteenpäin, niin ota tästä videosta apu. Monessa tapauksessa se kipu ei johdu siitä, että pyöristäminen olisi jotenkin pahaksi sun alaselälle, vaan pikemminkin siitä, että sun alaselkä ei ehkä osaa hahmottaa sitä, että miten sitä alaselkää oikein pyöristetään. Monessa tapauksessa se kipu ei johdu siitä, että se pyöristäminen olisi jotenkin pahaksi sun alaselälle, vaan pikemminkin siitä, että sun keho ei osaa hahmottaa sitä alaselän pyöristymistä. Yleensä tässä taustalla on myös lantio vähän kippaantuneena eteenpäin, joka asettaa sen alaselän vielä ojentuneempaan asentoon. Ja pidempään jatkuessaan se alaselkä alkaa ikään kuin unohtamaan, että miten se pyöristäminen tapahtuu, jolloin se liike tulee kompensaatiolla joko rintarangasta tai lantiosta tai molemmista. Katsotaan seuraavaksi 2 harjoitetta, jolla sä voit edistää sitä sun alaselän koukistamisen toleranssia. Nappaa itsellesi ensin putkirulla ja aseta se lantion alle. Lähde tästä vetämään polvia kohti rintaa avustaen vähän käsillä. Tuo niin pitkälle, kun se hyvältä tuntuu, ja tarvittaessa vedä rullaa vielä pidemmälle alaselän alle. Pysytään vieläkin selinmakuulla, polvet koukussa ja pakarat lattiassa. Lähde tästä puristamaan pakaroita yhteen ja nikama nikamalta ikään kuin rullaamaan alaselkää ylöspäin lattiasta. Liike ei ole iso ja tärkeintä on huomioida, että pakara aktivoituu ja alaselkä hieman pyöristyy. Jos sä haluat lopullisesti eroon sun alaselän vaivoista, niin tutustu meidän profiilin linkistä alaselän hoitopakettiin ja me nähdään siellä.